No tervepä terve taas. Tässä Excel-harjoituksessa tutkaillaan tällaisen pienen liikkeen tuloja ja menoja kesäkuun alusta tuonne vuoden loppuun. Tässä on kyseessä sellainen pieni sekatavarakauppa, joka myy kaikenlaista sekatavaraa ja siihen sekatavaraan on kirjattu tämä myyntiosuus. Mutta heillä on myös varaosamyyntiä ja se on haluttu tässä eritellä erikseen. Sitten heillä on myös huoltotöitä ja ne on haluttu eritellä erikseen ja tänne sitten halutaan tulot yhteensä. Menopuolella eritellään ostot, jotka liittyy varmaankin tuohon myyntipuoleen tuossa ylhäällä. Sitten eritellään kiinteät menot ja muut menot ja tänne tulee sitten menot yhteensä. Tänne tilastotietoihin halutaan sitten kuukausien keskiarvot tuloista, menoista ja voitoista sekä alimmat summat ja suurimmat summat. Ja nyt lähdetään katsomaan, että miten tuo oikein sitten tehdään. Yleensä suositellaan, että muotoilu kannattaa tehdä vasta lopuksi, mutta kyllä se voi tehdä ihan ensimmäiseksikin, jotta taulukon hallinta ihan omalle itselle vain helpottuisi. Tässä voitaisiin lähteä siitä, että muotoillaan nyt ainakin tuo kuukausien jana ja tuo yhteensä sarake tuosta niin, että liha voidaan. Samoin voitaisiin liha voida tästä nämä vasemman puolen otsikot, oikeastaan kaikki. Ja myöskin tuo tulot yhteensä rivi. Täällähän ei vielä ole arvoja, mutta sinne tulee. Nyt kun klikattiin yhden kerran tuosta lihavoinnista, niin se poisti tuolta lihavoinnin, joten klikataan uudelleen. Ja aloitetaan laittamalla tulot yhteensä, eli tässähän pitäisi saada näiden summa tuohon soluun. Eli valitaan tuo solu, jonne se tulos halutaan ja klikataan täältä summatyökalu. Ja nyt Excel arvaakin, että nuo summat varmaan sinne halutaan. Ja jos näin on, niin painetaan Enter. Ja näin se on hyväksytty. No, tälle voitaisiin tehdä sitten samaa, mutta on nopeampi tapa kyllä kopioida tämä tällä täyttökahvalla. Eli aktivoidaan tuo solu, joka on oikein, ja viedään hiiri tänne oikeaan alakulmaan niin, että se muuttuu plussaksi. Painetaan vasen pohjaan ja vedetään ja päästetään irti. Tänne yhteensä soluihin halutaan tietenkin summa sitten tässä vasemmalla olevista luvuista, joten aktivoidaan tuo solu, painetaan summa ja taaskin Excel tuon hoksas oikein, eli Enterillä hyväksytään. Ja tässäkin voidaan taas valita solu ja vetää täyttökahvasta alaspäin. Tässäkin voitaisiin tämä yhteensä sarake lihavoida, jotta itse pysymme paremmin selvillä, mitä missäkin on. No tänne menoihin sama juttu. Ja tämäkin voidaan lihavoida tuossa lopuksi. Seuraavaksi sitten tänne tilastotietoihin laitetaan keskiarvo. Eli tähän soluun halutaan nyt noiden kaikkien kuukausien tulojen keskiarvo. Valitaan siis tuo solu, laitetaan funktio, keskiarvo, ja nyt se jo listaa tähän näitä eri vaihtoehtoja. Voidaan tuplaklikata tuolta keskiarvo,
jolloin Excel kirjoittaa tuo funktion nimen valmiiksi ja aloittaa sulut. Ja tässä alhaalla nyt näkyy sitten vihjeet siitä, että mitä tuonne oikein pitäisi laittaa. Ja tuonnehan pitäisi laittaa se solualue, josta tuo keskiarvo halutaan. Ja nyt se halutaan näiden kuukausien myynneistä. Eli valitaan täältä hiirellä, hups, eipä mennä tuonne yhteensä alueelle, sitä ei saa ottaa tuonne mukaan. Eli pysäytetään tänne joulukuulle, eli H5-soluun pääsetään irti ja painetaan Enter. Niin siinä on nyt sitten kaikkien kuukausien myyntien keskiarvo. Tehdään sama menoille, eli aktivoidaan tuo solu. Kirjoitetaan, kaksoisklikataan. Ja nyt menojen kohdalta valitaan sama juttu. Ja sitten halutaan myöskin voitoista tuo keskiarvo, eli valitaan se. Mutta nyt meillä ei tuolla voittoja vielä olekaan. Tämä olisi pitänyt tehdä tuossa aikaisemmin, mutta eipä se haittaa. Vaikka meillä on tuolla tyhjät solut, niin me voidaan siitä huolimatta valita ne ja kertoa Excelille, että tähän laitetaan sitten voittojen keskiarvo. Eli näin. Excel ilmoittaa nyt virheestä, koska siellä on tyhjiä soluja, mutta katsotaanpa miten käy, kun niitä ruvetaan täyttämään. Eli tähän pitäisi nyt saada kesäkuun voitto, eli sehän on erotus, tulot yhteensä miinus menot yhteensä. Ja tämä me voidaan kopioida taas tällä täyttökahvalla, koska sama logiikka toistuu joka paikassa. Ja nyt kun katsotaan tätä voittosolua, niin nyt siellä onkin nuo arvot oikein. Eli vaikka me tehtiin tyhjille soluille tuo kaava tähän voittosoluun, niin se laskentakaava siellä oli olemassa. Excel vain huomautti siitä, että ei voi laskea, kun ei ole arvoja, millä laskea. Mutta nyt kun ne arvot sinne annettiin, niin nyt Excel pystyy laskemaan. Eli näinkin päin sen voi tehdä. Sitten täytetään täältä alin summa kuukaudessa tulojen osalta. Ja siihen tarvitaan min-funktiota. Eli täältä tulot yhteensä, ja taaskaan ei mennä tuonne yhteensä saakka, vaan pysähdytään tähän joulukuulle, painetaan Enter. Tehdään sama menoille. Ja sama voitoille. Ja nyt sattui virhe. Tässä tuli valittua tuo yhteensä sarake myöskin mukaan. Ja me voidaan tarkistaa noita sillä tavalla, että kaksoisklikataan tähän tarkistettavaan soluun, jolloin nähdään tuo valinta-alue ja voidaan täältä ottaa kahvasta kiinni ja siirtää tuota tuonne vasemmalle. Eli nyt onkin vaan nämä sarakkeet valittuna. Ja sitten Enter. Toki sen voi korjata käsinkin, esimerkiksi tänne kaavariville suoraan. Mutta ehkä on selkeintä käyttää näitä graafisia työkaluja. No sitten pitäisi löytää vielä suurin summa kuukaudessa. Ja sehän funktio oli nimeltään max. Jos tuon funktion nimen muistaa, niin
sitä ei tarvitse hiirellä kaksoisklikata minnekään, vaan sen voi kirjoittaa suoraan. Eli tässä tilanteessa voidaan joko tuplaklikata maksia tuosta, jolloin Excel lisää tuon aloitussulkumerkin tuonne automaattisesti, mutta toinen vaihtoehto on se, että voidaan kirjoittaa se ihan käsin, laittaa tuo ensimmäinen sulkumerkki ja ilmoittaa sitten se haluttu solualue. Ja menoille samaa. Ja myöskin voitoille samaa. Ja sitten voitaisiin muotoilla tuota taulukkoa hiukan. Halutaan ehkä tämä pääotsikko suuremmalla fontilla ja ehkä myös keskitettynä tuohon. Nyt tehdään niin, että valitaan tuosta tuo solualue A:sta I:hin ja tehdään niin, että yhdistetään tästä nämä solut ja keskitetään tuo teksti. Sen jälkeen vielä suurennetaan fontti. Eli ensimmäiseksi yhdistetään nuo solut ja keskitetään. Ja se löytyy tästä heti aloitusvälilehdeltä yhdistä ja keskitä. Jos klikataan tuota pikkunuolta, niin saadaan enempi vaihtoehtoja tuolta, mutta voidaan suoraan valita tämä yhdistä ja keskitä. Ja seuraavaksi suurennetaan fontti vaikkapa 14 pisteeseen ja lihavoidaan. Taustaväri voitaisiin laittaa vielä harmahtavaksi, eli täältä otetaan vaikkapa tuo. Ja seuraavaksi voitaisiin värjätä myös tämän tulot, rivin solut samalla värillä. Ja nyt kun käytetään samaa väriä, niin ei tarvitse tuota nuolta painaa, vaan voidaan suoraan painaa tuosta ämpärin päältä. Menoille sama. Nyt kun äskettäin tehtiin tuo muotoilutoiminto, niin se voidaan uusia painamalla Ctrl-Y. Mikä tarkoittaa, että tee uudelleen. Eli perun tuon vielä. Eli maalataan. Eli maalattiin täällä, värjättiin harmaaksi. Tehdään sama tänne. Painetaan Ctrl-Y. Tehdään sama tänne, painetaan Ctrl-Y. Ja yksi mahdollisuus tuohon muotoiluun on myöskin tuo muotoilusivellin tuolla. Eli voidaan valita joku haluttu solu tai soluryhmä ja klikata täällä muotoilusivellin. Ja sen jälkeen osoittaa sitä aluetta, minne tuo muotoilu halutaan, vaikkapa noin. Sitten voitaisiin vielä korostaa asioita viivotuksella, eli vaikkapa tuo tulot yhteensä rivi maalataan ja halutaan sen ylä- ja alapuolelle viiva. Valitaan täältä reunaviivoista ylä- ja alareuna. Tehdään sama tänne voitolle. Nyt voitaisiin painaa Ctrl-Y, tai sitten voidaan klikata täältä tuota valmista valintaa. Ja täältä puuttuu taustaväri vielä. Klikataan se tuosta. Ja tämä tilastotiedot otsikko voitaisiin kans keskittää tuohon, eli siirretään se ensin tänne vasempaan reunaan ja valitaan sitten tuo haluttu alue ja otetaan sitten yhdistä ja keskitä. Suurennetaan fonttia ja lihavoidaan.
tausta väri voitaisiin tällekin laittaa harmaaksi. Nyt se on jo valittuna, joten tuosta vaan. Ja lopuksi halutaan vielä pylväskaavio, joka esittää varaosamyyntien ja huoltotöiden suhteet. Eli valitaan haluttu alue. Avataan lisää välilehti ja valitaan täältä pylväs ja otetaan vaikka tämä ihan perus kaksiulotteinen pylväs, tämä ensimmäinen vaihtoehto. Ja nyt huomataan, että täällä on jotakin liikaa ja kun katsotaan tuota taulukkoa, niin tänne on otettu tämä yhteensä summa mukaan. Sehän voi olla ihan järkevää, jos halutaan verrata sitten lopuksi tämän kauden yhteistilannetta, mutta jos tätä ei haluta tuonne, niin se voidaan sulkea pois niin, että täältä kahvasta otetaan kiinni ja siirretään tuota valinta-aluetta noin. Ja tätä kaaviota voi muotoilla niin, että ottaa täältä keskeltä, ylhäältä tai sivuilta kiinni ja venyttää tai kaventaa sitä haluttuun suuntaan.